Mä ollaan laulamassa täällä. Ota ihan pikku hetki. Halo? Niin laulamassa ollaan nyt. Ota pikku hetki. Niin. Joo. Hetki taas. Pikku hetki, ota. Kiitoksia P.A. ja Silloin seuraavana vuorossa ja niin. ei. No me ollaan laulamassa täällä. Ai niin, Tonni on kadonnut pois. Hetki, ota. Minulta on mennyt useampia tässä vuosien varrella. Jos me nähdään kohta, niin tuolla vaikka tuossa grillillä. On siinä Tironeessa. Ota pikku hetki. Antti, hei. Niin nähdään tuossa noin Kiveriönsillä. Mikä Kivistinmäen grillillä nähdään? 12 joo. Kolmas puhelin suulla. Halo? Niin. Petri, niin jos me voitais nähdä tuossa kello 1 aikaan, niin siinä Launeen Mäkkärillä vaikka, niin mä tuun siihen niin joo. Antti, ei sorry. Missä sä oot? Niin? No, me lauletaan vielä vähän aikaa, niin nähdään sitten. Okei, no niin. Hyvää illan jatkoa. Hyvää illan jatkoa. Moi moi. En mä kestä näitä miehiä.